Hiekkapolku ei ole paljon enää näkyvissä, joten nyt testataan uutta konetta sitten. Tuli hommattua tällainen Makitan tuon niin kuin puutarhan monitoimikone, johonka sitten sai tollasen kärjen. Mikäs toi nyt mahtoi olla nimeltään? Tuossa se merkki näkyy. Mutta periaatteessa sama mekanismi kuin noissa käsikäyttöisissä, mutta en itse ainakaan ole tahtonut löytää sitten oikein esimerkkivideoita, että kuinka hyvin toi nyt sitten puree tuollaiseen hiekkapolkuun, joten lähdetään testaamaan sitä. Lähinnä mitä näki, niin oli, että möyhennettiin jossain kasvimaalla rikkaruohoja pois. Joo, ihan hyvin tuntuu kone toimiva. Kyllä se aina sen voittaa, että käsin toi joutuisi vääntämään tollasen. Ja tietysti tää oli nyt tosi pahasti jo nurmettunut. Että kun ei anna sitä ihan noin paljon vetää umpeen, niin se on helpompi. Ja sitten varmaan jos tästä kantaa sitä reunan ensimmäisenä. Tässäkin oli vähän se ongelma, että ei ihan muista, että kuinka leveä tää edes on, että tarvitsee ensin etsiä se nurmikon reuna tosta, että ei vedä sinne ihan nurmeen asti sitä, mutta ja sitten vähän että oppii käyttämään Mutta ei se nyt turha ostos näköjään ollut, että eiköhän tuollainen paremmin saa ylläpidettyä ton polun auki tossa, koska toihan menee ihan älyttömän nopeeta umpeen. Ja vertailun vuoksi tässä on sitten 22 kesän lopulta kuvaa, eli noin 2 kesän aikana se on kerennyt tosiaan tolleen nurmettumaan takaisin. Tässä mä teen käsipelillä, se menee ihan hyvin tollasellakin raudalla, mutta sitten kun on pari kilometriä polkua takana, niin alkaa pikkuhiljaa maitohappoa iskeen tuohon käteen jostakin syystä. Eli se on vähän raskaampaa hommaa. Kissakin käy siinä viihdyttämässä sitten tietysti seurana, että koneella kun tekee, niin kissa ei ole lähellä. Mutta joka tapauksessa se on aika raskasta hommaa, ja kun se noin tiheeseen ruohottuu takaisin, niin sitä ei vaan oikeasti jaksa, ehdi, viitsi tehdä kovin tiheeseen edes vuosittain hommaa. Mutta ehkä se tuolla koneella sitten olisi sellaista, että sitä jaksaa paremmin, viitsi ylläpitää paremmin sitten. Lisäksi tuossa on vähän ohkaseltiin hiekkaa, eli sitten se herkästi siihen kankaaseen tuolla alla tarraa kiinni tuo ruoho, joten sitten se vasta onkin lujassa. Että pitäisi jaksaa savimaata vähän enemmän kaivaa tuosta pois, niin sen saisi sitten paksummalti hiekkaa siihen, mutta ei tällä hetkellä jaksa sellaiseen ryhtyä.